Monia varmaan mietityttää, että mitä se aktiivisuusmittaus oikeastaan tarkoittaakaan, ja se on ihan hyvä kysymys, sillä onhan se aika tärkeä tieto, kun ajatellaan tätä tuotetta. Ja miten mä sen selittäisin, niin se on liikkeen mittausta, eli me mitataan kaikki se koiran tekemät liikkeet, ihan joka suuntaan, hypyt, pomppimiset, leikkimiset, juoksemiset, kaikki. Tästä sitten muodostetaan tämmöinen aktiivisuussumma, jota voi sitten tuon puhelimen avulla tarkastella, kun se on siirtänyt tuolta pannasta. Ja tosiaan aktiivisuuden seuranta on siitä tosi hyvä mittari, että se seuraa sitä koiraa kokonaisuutena. Me pystytään näkemään siitä paljon tietoa siitä koiran käytöksestä, sen vireystilasta ja oikealla tulkinnalla jopa siitä, että onko se stressaantunut tai ei. Eli se on tosi monipuolinen ja kokonaisvaltainen mittaustapa. Yleisempiä syitä aktiivisuuspannan käyttöön on varmaankin yksinolon tarkkailu, ja siihen se onkin todella hyvä väline, koska sillä on aika helppo ja nopea nähdä se, että mitä koira on tehnyt sillä aikaa, kun itse on ollut vaikkapa töissä. Aktiivisuuspannan avulla on aika helppo vertailla koiran erilaisia päiviä, ja tässä on esimerkkinä Vempin 2 erilaista päivää. Toinen on kisojen jälkeinen lepopäivä, ja toinen on tämmöinen ihan tavallinen arkipäivä. Ja onkin aika helppo tästä nähdä, että se koira on ollut ihan erilainen ja paljon väsyneempi tänä kisojen jälkeisenä lepopäivänä. Tässä esimerkissä on tuon popakoiran leikkauksen jälkeinen kuntoutuminen. Ja tuossa tosiaan nähdään, että viikkoleikkauksesta verrattuna sitten ihan tuonne 7 viikon päähän, niin se aktiivisuus on täysin eri. Ja huomataan, että se koira on tosiaan kuntoutunut aivan eri tavalla. Ja tässä on antanut omistajalle tosi kätevän keinon tarkkailla sitä koiran muutosta ja sitä, että miten se tosiaan todella se palautuminen on tapahtunut.